Hyvä herrasväki, taikayö jatkuu taianomaisissa tunnelmissa ja ollaankin pyritty saamaan tänne todella erilaisia esityksiä ja taiteilijoita paikalle. Ja yksi heistä on tänään saapunut iisalmelaislähtöinen, nykyään Helsingissä asuva, kuitenkin erittäin savolainen sielultaan ja mieleltään tuleva taiteilija yhdistää sähköbasson ja tanssin sellaisella tavalla, mitä ette varmasti ole näillä leveyspiireillä nähneetkään. Ja pohjois-savolaiseen tapaan, niin annetaanhan raikuvat aplodit ja toivotetaan tervetulleeksi Kalle Ylitalo. Yeah.
kuuntelee meitä. Sade ja ukkonen.
Tilaa.
Kiitos paljon. Jahas, tää vetää ihan sanattomaksi, mutta tuossa tuntuu, että Kallen teoksen nimi oli päätöksen nimi Sade ja Ukkonen ja sitten toinen puolisko nimeltään Tilaaja. Siinä tuli ainakin itselle semmoinen fiilis, että eka kiskottiin taivas lähemmäksi tähän lähelle ja sitten aja ja tilan rakenne muuttui ihan täysin ja pääsi jonnekin spääreihin, mutta en ole ikinä koskaan ennen nähnyt mitään vastaavaa tai kokenut tämmöistä esitystä, niin annetaan vielä iso käsi Kalle Ylitalo. Älkääpä, elikkääpä hättäälkö ja lähtekö minnekään, sillä hetken kuluttua illan päättää. Katsotaanpa paljonko se kello näyttää. Elikkä noin 20 minuutin kuluttua sisään lavalle astelee Tiny Hawk ja Bizarro ja Jenni Kinnusen johdolla. Ja voin sanoa suoraan heidät jo aikaisemmin nähneenä, että tätä ei kannata missata mistään hinnasta. Jotenka Rutako taikayö jatkuu hetken kuluttua. Nyt täytyy mennä haukkaamaan happea tässä välissä. Mutta älkää hävitkö minnekään, 8:10, Tiny Hawk ja Bizarro. Kiitos. Ja ihanaa iltaa meidänkin puolesta. Harvoin pääsee auringon laskiessa soittamaan.
ulkona ihan mahtava soittaa, mutta tällaisia pieniä lieveilmiöitä, nimenomaan liveilmiöitä. Tehdään tähän alkuun pieni viritystsekki. Nyt jo parisen päivää on ollut tiedossa toi meidän debyyttialbumin julkaisuajankohta ja otetaan seuraavaksi levyn avausraita Manöly. Thank you.
Kiitos. Kiitos. Kuulitte juuri meidän viimeisimmän julkaisun. Yksi lempipaikkojani Kiotossa nimeltään Uji. Mut sitten menen seuraavaksi tulevan albumin nimikkoraitaan. Mennään Nekorok. Thank you.
Kiitos. Se oli Nekorok. Ja meillä on tänään vierailevina tähtinä rummuissa Sampsa Väätäinen ja bassossa Tatu Buck. Tosi ihanaa päästä soittaa näiden kanssa. Seuraavaksi Umi. Thank you.
Ja oikealla puolellani oikeana käteenäni Markus Väisänen. Seuraava kappale on nimeltään Hachigo. Se oli Hachigo. Seuraavaksi on illan ensimmäisen ja viimeisen balladin aika.
ennen omaa suosikkibiisiä. Tsekataanpas toi vire vielä. Ja se on nimeltään meidän eka sinkku, Jorokobi. Näyttää siltä, että on illan viimeisen kappaleen aika. Mitäs se kello, Markus, näyttää? Näyttääkö? Joo, hyviä asioita näyttää. Jatketaan.
Kiitos. Tiny Hawk ja Bizarro kiittää taikayötä. Toivotetaan Patulle hyvää matkaa huomenna Hollantiin. Ja me kolme jatketaan sitten vähän muissa merkeissä huomenna Lapin lähellä. Kiitos ja hyvää iltaa kaikille. Kaikille täällä, ketkä täällä tapahtumassa on ollut hääräämässä. Ja järjestille myöskin. Saatte kiittää onneenne, että teillä on näinkin hieno kulttuurisihteeri täällä kuin Riikka-Liisa Kajannus, joka on masinoinut tätä. Niin annetaan Riikka-Liisallekin iso käsi. Taikayöhän jatkuu, että yö on ollut pitkä, alkoi jo 12 päivällä, mutta ei kun vaan. I love Sonkajärvi forever. Kiitos, hyvää yötä.